Varsi, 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 varsi. Viime viikolla ei jaksoa tullutkaan syynä ne, jotka näki somesta, että siellä on pieni vesi-invaasio menossa vai mitä sanoo Ville? Joo, viime viikolla jäi välistä. Täällä on vähän huono keli ollut, sanotaanko näin. Aika paljon tullut vettä. Ja vähän on ikävän näköistä. Joo, se on tosiaan, mä oon muissakin jaksoissa vähän puhunut, että on kehno keli ollut ja ollut aika optimisti, että se tästä paranee, mutta nyt 3 viikkoa ollut sateissa ja vajaa viikkoina jäljellä Suomeen, eikä se paremmalta näytä. Kyllä mä uskon, että mä oon sateissa loppuun asti. Ai. Vähän kurjan kuulosta kyllä. No se kyllä ajattelee, että marraskuussa olisi niin kuin lähtökohtaisesti Thaimaasta, niin ajattelee, että ei täällä nyt ihan pitäisi koko kuukautta sataa, mutta niin se vaan on kuukauden satanut. Että ei ole paljon ainakaan ihan ruskettunut. Mä katsoin, että just siitä sun videoita, niin vittu, mä en kyllä pystyisi edes kävelemään semmoisessa vedessä. Toki ei siellä paljon vaihtoehtojakaan ole. No ei, teki mieli hedelmiin, niin ei ne hedelmät sinne hotellillekaan tule, kun ei siellä ihan hirveästi pystynyt millään liikkumaan, kun katsoi niitä skoottereita ja kaikki, mitä siellä liikkui, niin kyllä se vaikeat oli. Et jalkasin meni ja se oli vähän semmoinen jännä, kun ei tiennyt yhtään, mitä siellä jalan alla on. Meillä niin, muutaman kerran kaatuu siihen liejuun. Se nimenomaan, että mitä kaikkea siellä vittu veden alla menee. Joo, se oli, mutta ei pidä miettiä. Ei pidä miettiä. Nyt on tulvat selätetty, mutta vettä tulee silti joka päivä. Joka päivä. Vähän näästiä. On se vähän, mutta ainakin varmaan välttää melanoon. no toivon mukaan joo. Joo. Mitäs Helsinki? No mitäs tänne? Kohta vähän pelaa sählyä ja eipä tänne muuta kuin itkua, paskaa ja kusta. Aika semmoinen tutun kuulonen varmaan jonkun aikaa. Ikävä kyllä. Ei tässä niinku hirvittävästi positiivisia sanoja löydä. Että meillä oli tänään, mulla oli ton oman firman, ei se missä on töissä, vaan toisen firman hallituksen palaveri, niin tiesin, että alkoi 8.30, niin mä lähdin jo 6 tästä sinne, kun tiesin, että siellä on mukava sohva, niin otin siinä pienet tirsat ennen. Ihan hiljaisuudessa, täydessä hiljaisuudessa. Oliko vielä ensimmäinen kerta, kun lähdit vähän niin kuin etupeltoon? Kyllä. Ootko aikaisemmin mennyt? En ole mennyt tonne, että kyllä nyt tietysti töihin on lähtenyt aikaisin, mutta siellä on taas muita aina paikan päällä myös samaa hyvää, että se ei ole semmoista, siellä ei voi ottaa lepiä, siellä ei ole sohvaa. Joo, mutta kyllä tuommoinen tunnin puolentoista, niin oikein nopea kylki, niin kyllä se aika hyvää tekee varmaan. Kyllä se tekee ihmeitä. Kuinka kauan sä nyt oot siellä vielä viikon? Mä olin just sitä sanomassa, että tämä on viimeinen varmaan, kun nauhoitellaan tälleen. Saa nähdä, että sunnuntaina mä lennän Suomeen. Aivan. Mehän tänään äänitetään tiistaina, mikä on taas varmaan ensimmäinen tämmöinen tiistai-äänitys, joten saadaan kaikki viikonpäivät jokseenkin. Mutta tämä on viimeinen äänitys. Mua ei yhtään harmita niin kuin sinällään, että pääsen tästä mun tietokonehelvetistä eroon. Ei, ja on se ihan kiva nähdä fyysisesti miestäkin sitten livenä. Kyllä tätä aikansa on tässä nyt tehnyt, että eiköhän tämä aika lailla valmiiksi tullut. Joo, voin kuvitella. Mutta mennäänkö pihviin? Mennään pihviin ja en oikein tiedä mistä päästä lähdetään syömään, mutta katsotaan. Tähän alkuun pitää sanoa, matsi pelattiin täällä viime yönä. Siis nyt puhutaan Manchester United Everton pelistä. 3 aikaa yöllä mä hetken mietin, että nousisiko pystyyn ja katsoisi hetken aikaa peliä. Ja mulla on ollut vähän enemmän ja vähemmän nyt. Jonkun ruokamyrkytyksenkin mä tuossa pokkasin muutama päivä sitten ja ollut vatta ja muutenkin kroppa vähän sekaisin. Et yhden päivän mä paskoja oksensin koko päivän ja
Nyt mä oon vähän palautunut siitä, että nyt alkaa vähän normalisoitua. Mutta kävin siinä 20 yli 3 vai 25 yli 3 niin vessassa. Mietin, että ei vittu, tämä on tällä kuin tilauksesta, että pitäisikö pistää matsi pyöriin. Mutta sitten kuitenkin väsitti sen verran ja en pistänyt. Ihan helvetin Katoinko hyvä. Katoinko sä, kidutitko sä itseäsi koko 90 minuuttia? Mä kidutin itteni, mä otin koko majutauon ja koko pitkän viikonlopunkin odotin, että maanantaina on sitten iltapeli Manu Everton no siinä kun on tietysti illalla hereillä, niin sanon tietysti puolisolle, että hei mene sä nyt vetää sikeitä hetkeksi, että mä taas valvon, niin se parituntinen, mitä paskaa sai katsoa telkkarista, niin sitten tuossa on niinku vauva huutaa, siis ihan yhtä huutoa se koko 2 tuntia, niin kyllä mä sanon, että sekä kentällä että tälleen kotikatsoman puolella niin oli todella ikävä tunnelma ja ei kyllä jäänyt mitään tämän lisäksi kerrottavaa jälkipolville siitä matsista. Joo, kuulostaa aika, sanotaanko tuskaselle 2-tuntiselle. Joo, ei siinä ei kyllä ilan hetkiä ollut. Toki kyllähän se 13 minuutin kohdalla, kun Everton päätti, että ei me haluta tätä voittaa, tai Ghana Gay päätti, että ei me haluta tätä voittaa, niin siinä tuli sellainen pieni, että hetkonen, ei haittaa paljon lapsi tässä huutaa, että tämähän kääntyy onneksi meille, mutta olin äärimmäisen väärässä. Joo, mä tässä aamulla sitten kun mä heräsin ja mä pidin itteni uutispimennossa ja laitoin vaan niinku koosteen pyörimään. Mullahan lähti sukat pyöriin heti aamusta jalassa, kun mä katsoin, että kana hölmöilee siinä itsellensä punaisen kortin. Mutta sen jälkeen loppui se sukkien pyöriminen aika nopeasti, kun meni vähän pidemmälle sitä koostetta. Joo, ja siis kun sen niin kuin tiesi, että se maali on tuosta, niin saman Manun on nähnyt niin monta kertaa, että tässä niin kuin vaan odotellaan, kerjätään verta nenästä ja kaveri tulee sen paikan saamaan. No nyt se ei ollut edes niin kovin kummonen paikka, mutta se vaan tiesi, että tässä on lähempänä Everton maalintekoa kuin Manu, vaikka siinä oli vähän semmoista pelailua molemmilta. Mutta se kun katsoit sen koko 90, niin oliko siellä minkäännäköistä paikkaa? Siinä muutama Bruno kaukalaukaus ja tämmöinen oli siinä highlightsissa, mutta ei siellä nyt oikeasti semmoisia vaarallisia paikkoja näkynyt. Ei yhden yhtä. Siis mä en sinällään, että semmoinen näennäinen keskitys boksiin ja joku jatkaa päällä, niin mun mielestä se ei ole vaarainen maalintekopaikka, vaikka siitä voi niinku tulla uskomaton pusku tai supervaarainen, mutta se ei ole niinku tekemällä tehty mun mielestä vaarainen maalintekopaikka. Ei ole. Eri on semmoinen niinku, kova keskitys johonkin takatolpalle, missä näet, että sinne on kaveri menossa, se puskee. Se on mun mielestä maalintekopaikka. Mutta semmoinen löysä kulli keskitys, mihin katsotaan, että saako joku päätä väliin, niin se ei mun mielestä lähtökohtaisesti ole vaaran paikka. Se oli niinku paras Manun paikka, kun Sirkseen pääsi puskee semmoisen niinku jatkeen. Ja Pickford otti siitä ison torjunnan. Mutta ei muuta saanut luotua Manu, ja se on kyllä niinku hyvin surullista. Ja oikeastaan mä oon enemmän niinku, mä olisin ymmärtänyt sinällään, Everton on ihan jees pelannut tässä viime aikana, ja jos nyt 10 miehen pistää pakan alas, niin vaikeatahan se on. Mutta mua niinku yli kaiken vituttaa, että mikä se housuun paskominen on, ja päästettiin ylipäätänsä niinku Everton yrittää tehdä 1-0 maali. Joo, jos joukkue pelaa kotona apauttiarallaan 80 minuuttia miesylivoimaa, niin ei siinä kyllä pitäisi vierasjoukkueelle ihan kauheasti paikkoja tarjoilla. Ei, ja siis ja yksittäisiä paikkoja voi tulla, mutta siinä niinku alkoi huomaa, että Everton alkoi rummuttaa sillä 10 miehen. Siellä tuli useampaa sivurajaa, mistä ne koitti kaikista saada totta kai erikoistilanteen. Joskus tehdään semmoinen jakso, missä puhutaan sääntömuutoksista. Mun mielestä toi sivurajoihin pitää tulla joku myös kello, kuinka nopeasti ne pitää antaa. Joo. Mä niin samaan aikaan tykkään noista
sivurajoista tehdään erikoistilanteet, mutta samaan aikaan, että sulla menee niinku 1,5 minuuttia, koska sun yksi pelaaja hölköttelee sinne heittämään, ja sitten se tehdään erikoistilanne, ja sieltä tuomari odottaa, että vastustajat topparitkin tulee sinne boksiin, niin ei, siinä ei ole mitään järkeä. Ei, se menee yli täysin. Niin iso erikoistilanne se kuitenkaan ei ole. Kyllä, mutta siinä kohtaa niin olisi pitänyt Manun, niin että nyt ei ainakaan omissa vittu soi. Et me saadaan kyllä paikat mahdollisesti tehdä se voittomaali, mutta omissa ei nyt missään tapauksessa soi. Tämä oli nimenomaan siinä kohtaa, kun Everton alkoi saamaan niin painetta tähän runsaasti. Niin nyt vittu äijät, voittakaa ne 1-1 ja rauha tähän hommaan, mutta ei, sieltä niin pääsi huonosti pelanneen Bruno ja Joroneesta vetämään. Ja ehkä se meni Lammensillekin vähän helposti, mutta ei siitä saisi tulla edes vetoa aikaiseksi tuommoisesta paikasta. Joo. Ja historia tuli tehty. Manu on jo aikaisemmin hävinnyt Old Traffordilla, kun on pelannut miesylivoima. Joo. No, kivoja nämä uudet. Ja Moyesillekin taisi olla ensimmäinen voitto Manusta. Joo, se on hyvä. Hyvä tällaisia, mutta kun tuossa sivusit vähän huonosti pelannutta Brunoa, mitä oot mieltä huuista, että Bruno lähtee kesällä? No en mä tiedä, siis kunhan se nyt on kesällä eikä tammikuussa. Toki jos ei toi homma tosta niinku parane, niin en mä ymmärrä Brunonakaan, että miksi mä enää jäisin katsomaan. No joo, mutta jos... Mutta en mä nyt vielä missään nimessä olisi jäänyt edes. Niin, en mä nyt ole ressannut vielä. Mä näin kanssa, että joku huhu oli, en mä jaksanut edes lukea. Mä ajattelin, että en mä jaksa. Mutta en mä nyt yleisesti Brunosta, en halua luopua näin niin kuin yleisesti. Mutta ymmärrän, jos hänestä ensi kesänä ensin koittaa saada rahaa, tai jos hän haluaa painaa kaasua ja kytkintä ja lähteä pois. No joo, mutta sitten mä oon semmoisia lukenut, että Bruno voisi jäädä, mutta seura potkimassa sen pihalle, ja se kuulostaa kauhean erikoiselle. Mutta en tiedä, ei se ole tulosta nytkään tullut. Niin. Tai menestystä. Ei, ja siis mun mielestä taas niin kuin tämän pelin jälkeen Bruno on nostettu jalustalle. Joo, Bruno oli huono peli, ei käy kiistäminen, mutta se on vaan ikävä fakta, että kun Bruno pelaa huonosti, niin kukaan muu ei nouse. Kukaan muu ei saa luotua maalintekopaikkaa, kukaan muu ei saa luotua mitään vaaraa. Et jos Brunolla on huono peli, niin Manulla on huono peli. No just toi, ja se kertoo, että kuinka paljon Manu on yhden pelaajan varassa. Juu, siis aivan yhden pelaajan varassa. Kyllä, että jos sanotaan, että okei, no eikö se sitten hirvittävää, jos Brunon takia koko Manu pelaa huonosti. On, mutta samaan aikaan niin kyllä sieltä pitää jonkun muunkin nostaa päätään. Ja kyllä mä nyt sanon sitten niille, jotka tässä on huudellut esimerkiksi SK-vaihtoja ja Sirkseitä kentälle. Nämä on niitä hetkiä, kun pitäisi näyttää jotain. No joo, Sirks ei näyttänyt mitään. Maino, toki low blockia vastaan on vaikea pelaa, mutta nämä on taas, saat 30 vai 35 minuuttia, saat aikaa näyttää jotain. Ja sä et pysty näyttämään mitään. Niin nämä on vaan niitä hetkiä, kun pitäisi pystyä näyttämään jotain, että miksi sun pitää pelata. Ja mä en ymmärrä Sirkseestä ja Mainosta, toki en ymmärrä esimerkiksi Luke Shawstakaan, mutta jos nyt puhutaan noista kahdesta, mistä fanit on halunnut ne kentälle, niin en mä nähnyt mitään syytä, miksi heidän pitäisi esimerkiksi seuraavassa pelissä olla avauksessa tai edes tulla vaihosta kentälle. Niin. Vaikka Mainosta ja Sirksestä tykkäänkin. No juu, sama, mutta jotenkin vaan tuntuu, että nämä pelaajat, just mitä säkin tuossa äsken mainitsit, sopiiko ne ei ehkä välttämättä vaan sovi tuohon systeemiin, millä Manu pelaa tällä hetkellä. Systeemissä ei todennäköisesti ole mitään vikaa, mutta nämä pelaajat ei välttämättä vaan istu siihen pelisysteemiin.
Joo, se on hyvin mahdollista ja kyllä varmasti niin kuin jossain Mainoon kohdallakin, niin se vaikuttaa, että sä saat sieltä täällä sen puoli tuntia pelata, mutta sitten taas, jos sä vedät hirveätä palkkaa, oot ammattifutari, niin silloin kun sä saat sen paikan, niin sun pitää näyttää, että mun pitää pelaa seuraavassakin pelissä. Pitää ehdottomasti, vaikka nyt puhutaan todella nuoresta pelaajasta. Että se on vähän sokassu, että onko 19 edes mittarissa. On kuitenkin nuori, mutta kyllä se silti pitää näyttää. Ja semmoinen halu siellä kentällä, että sun pitää taistella logolla. Jep, ja noita on niin kuin ollut tällä kaudella jo useampia Mainoilta, että on tullut kentälle ja ei pysty tarjoamaan mitään. Joo. Esim. Yksi Greensby-matsi. Taisiko siinä jopa täydet minuutit? Joo, no siihen ei tarvitse enää palata, se oli niin surullinen siihen, alkukaudesta. Mutta niinku pointtina, että nämä on niitä hetkiä, että siihen on syynsä, miksi siellä on suurin piirtein aina sama avaus ollut, kun pelaajat on kunnossa. Mutta kyllä se nyt taas, kun toi Kunha ja Sesko oli poissa, niin aika kapealta näytti toi hyökkäys. Joo, ja mä oon nyt huomannut vähän, että kyllä se Kunha on aika tärkeä myös tuossa tuloksellisesti Manun pelissä ollut. Totta kai hyvä pelaaja on kyseessä, mutta Manu pelaa aika paljon huonommin. Se tuo jotain semmoista, se saa sitä kenttää ylös alasin ja semmoista asennetta mun mielestä siihen peliin. Joo, jotenkin jo, kun toiselle puolelle tultiin, mä ymmärsin kyllä sen vaihon, että Amadi tuli oikealta pakiksi ja Embuema totta kai siinä yläpuolella, koska ne on pelannut siellä ja ne on saanut ihan hyvin toimia se oikean puolen, mutta vasen puoli kuoli toiselle puolelle ihan täysin. Siellä ei ollut ketään. Joo, Mountti sinne taidettiin vaihdella. Joo. Niin, sekin on jännä, kun Mounttikin on ollut vähän semmoinen, että se on väläytellyt, välillä ollut hyviä pelejä ja nyt on sitten vissiin, meillä oli ohipeli. Joo, ei ainakaan niinku samanlaista pysty tarjoamaan sinne laidalle, mitä sitten nämä muut. Esimerkiksi Kunha pystyisi, mutta yhtäkkiä ollaankin siinä tilanteessa, että Manu ei ole voittanut 3 peliä. Joo, puhuttiin siitä ennen matsia, että oli isot panokset, että voitolla sitä ollaan kiinni melkein mestarien liigapaikassa ja tappiot on johonkin 5 otteluun häviöllä. Ei ole voittoa 3 otteluun ja ollaan keskikastissa. Jep. No, keskikastissa ollaan. Siellä ollaan 10. Maaliero 0. Toi maaliero on semmoinen, että musta tuntuu, että pitäisikö tuolle joukkueen niin selittää, että älkää väittäkö pisteistä edes nyt, vaan vittu positiivinen maaliero. Kauden loppuun plus 10, niin yhtäkkiä olisi pisteitäkin vitusti enemmän. Ois, kyllä maalit vaan ratkaisee. Jalkapallokin on maalintekopeli. Niin, mä sitä vaan, että Manulla on nyt seuraavat pelit on vielä semmoiset, niin kuin, että jos voi elätellä, toki Crystal Palace seuraava pelin vieraissa tulee olemaan ihan helvetin vaikea, mutta kyllä mä niin kuin lähtökohtaisesti odotan Manulta pisteet siitä. West Ham, Wolves, Bournemouth, Aston Villa, Newcastle, Wolves, Leeds, Burnley. Niin kyllä mä niin kuin, tää on se hetki. Mä veikkaan, että jos tää putki ei mene niin kuin pitäisi, ei noista nyt kaikkia voita, jostain tulee tappioita, mutta jos ei tää putki mene niin kuin pitäisi, niin sitten Amorim on oikeasti vaarassa. Joo, ja viime jaksossa me vähän käytiin läpi. Mä ounastelin tuosta 5 seuraavasta pelistä, tämä Everton-peli mukaan lukien, niin 13 pistettä. Se nyt meni tässä ekassa pelissä. Joo. Ja loppupeleissä taidettiin päätyä siihen 4 pisteeseen, mikä näyttää huolestuttavasti aika paljon totuudenmukaisemmalle. Kyllä. Joo. Et kyllä jäljellä olevista pälisi on vaikea, ei Bournemouthkaan helppo ole. Niin, nyt pitää melkein olla jo 6 pisteen tyytyväinen. En tiedä. Kyllä se pitää vähintään se 10 pistettä ottaa noista seuraavasta 4. Jep, mutta mietin vielä sitä, että kuinka köyhältä Manun hyökkäys näytti eilen, kun se puuttu Sesko, Kunha. Kohta mennään joulukuuhun kuukauden päästä, niin sieltä lähtee Amadi ja Embuemo.
Sit on kauhea tilanne. Siitä on vaan Et, myönnettävä, että on kauhea tilanne. et kukas siellä maaleja tekee sitten, että missä se obi on? Niin, Sido on varmaan jossain venyttelee joidenkin junnujen kanssa. Pitäisiköhän sillekin antaa vähän näytön paikka. No kyllä kohta pitää penkiltä löytyä, jos ei sieltä niin kuin, pystytä mitään sieltä penkiltä tuomaan vaaraa, niin pakko sieltä on Zibo obi ottaa. Kyllä se. Mutta paskoista joukkueista seuraavaan. Eli Joo, mennäänkö 56 kilometriä länteen? mennään sen verran, eikä mennä nyt Evertoniin, joka meidät kaataa. Ei, mennään siihen saman kaupungin punaisiin. Jotenkin paljon puhuttu Amorimin potkuista. Rupeeko Slotilla ole potkut jo kohta lähellä? Niin, kyllähän sitä alkaa tuntua, että somessa alkaa Liverpool-kannattajat Slottia jo heittelemään bussin alle, että kyllähän tuossa siellä on tosi hyviä pelejä välissä ja sitten siellä on niinku ihan katastrofaalisia suorituksia ja ehkä ne katseet kohdistuu enemmän just noihin uusiin hankintoihin, miten niistä ei saada mitään irti. Ja tietysti Salah, missä on Salah ollut tällä kaudella, vaikka niitä maaleja yllättävästi onkin, mutta mä en tiedä, mistä ne on taas tullut pilkkuja ja sitten oli se kukas se Martínez syötti Salahille jalkaa ja kaveri sai laittaa tyhjiin. Ja Joo, siitä puttaili. Niin. Joo, se on kyllä. Mutta tästä nopeasti kun katsoo 8 viimeiseen Valioliigapeliin 1 voitto. Joo, 7 tappiota. Ei voi olla. 7 tappia. Ja ei voi olla. Niillä on 6 tappioa Valioliigassa. Siellä on joku onko siellä joku kappimatsi? Ei. Crystal Palace turpaa. Joo, toi liigakappi on Crystal Palacea vastaan, kato tossa. Ei, ne on 2 kertaa hävinnyt Palacelle. Joo, toinen oli joo. Vai itse asiassa 3 kertaa, kun ne hävisi sen Community Shieldin kauden alkuun. Niin, ne on 3 kertaa hävinnyt nyt peräkkäin Palacelle. Joo. Kyllä. Meillä on helppo Palacea ensi viikolla. Itse asiassa tällä viikolla. Kyllä, niin täällä. Mutta Palacelle selkää, Chelsealle selkää, Manult selkää, Brentfordilta selkää. Sitten on Aston Villasta voitto ja Cityltä ja Nottinghamilta selkää. Joo. 2. 6 oli siinä. 3. Joo, 6. Ja sitten tänne mahtuu Mestarien liigasta tappio Galatasaraylle. No sitten on voitettu, no toi Real Madridin voitto oli iso ja Frankfurtti. Mutta on kyllä todella surkea rekordi. On ja sitten jos katsoo niin noita voittoja, mitä Puuli on ottanut tällä kaudella, niin siellä on muun muassa se Bournemouth-voitto, mikä kääntyi ihan viime hetkillä, Liverpool-voitto, mikä kääntyi ihan viime hetkillä, ja milloin toi Burnley-maali tuli? Burnleyä vastaakin 90+5 rankkari. Niin jos noita ei olisi tullut, niin jossain oli, että tyyli 19 olisi. Kyllä. Et pitää myös muistaa, että näistä, toki ei maailma ihan sillä lailla mene, että jos olisi 3 peliä tuot kauden alusta hävinnyt, niin ne olisi hävinnyt pidemmällekään, mutta pitää muistaa, että noissa voitoissakaan, mitä Valioliigassa on tullut, niin ne ei ole kovin simppeleitä ollut. Ei, ja sitten varsinkin 3 kaudesta seurasi, kun oli helpommin, kun oli Suomessa, niin Poolinkin pelejä, niin kyllä se näytti huonolta joukkueelta. Ei se peli näyttänyt ollenkaan toimiva. Ja se oli ihme, että ne keräs voittoja, ja nyt on palattu sitten todellisuuteen. Kyllä. Ja missä on Iisak? Niin. Iisakki nukkuu vielä ruususen unta. Kyllä. Sä et ole varmaan näitä tuomarikatastrofeja ehtinyt koluta läpi, kun sä oot siellä. En ole.
Tää on ollut taas ihan niinku... Mä en oikein taas tiedä, mihin Valioliigassa taas luottaa ja mihinkä ei. Silloin ennen majutaukoahan oli tää City Liverpool, missä Van Dijkin maali hylättiin, kun pelaaja Robertson oli paitsio asemassa ja väisti palloa. Ei ollut millään tavalla Donnarumman näön tiellä eikä vastaavaa. Ja no, sitähän sitten koko majutauko käytiin läpi ja ei siinä nyt montaa minuuttia mennyt, kun tultiin takas tuolta majutauoilta, kun samainen vitun show alkoi. 2 maalia nähtiin Valioliigasta nytten viime viikonloppuna. Jopa pahemmin oli sen maalivahdin edessä paitsioasemassa. Ja nehän tietysti hyväksyttiin. Niin kyllä noin taas, siinä oli Arsenalin maali. Siinä oli Arsenalin 3 pelaajaa paitsioasemassa, kun tekivät Tottenhamia vastaan maali, mistä ainakin 2 seisoi suoraan vittu maalivahdin tiellä. Ja missäköhän pelissä se oli myös? No Nottingham pelissä oli vastaava, ja se hyväksyttiin. Joo, ja se oli vielä Liverpoolin vastaan, niin sehän oli hauska. Joo, sillä vähän ivallisesti, mutta joo. Jep, Newcastle City-pelissä Barnesin toinen maali vaikutti aivan päivänselvältä paitsiolta. Yhtäkkiä tuli toki se voi olla eri se heidän paitsiokuva kuin meidän paitsiokuva, mutta siinä näkyy, että Dias on ilmassa, vaikka ei se mun mielestä missään vaiheessa tainnut hypätä. Niin kyllä on taas niinku... Sama kuva, kyllä. Joo. Et kyllä on taas semmoisia niinku hyvin hämmentäviä tilanteita tapahtunut Valioliigassa, että kukaan ei osaa selittää. Ja sitten maanantaisin sinne menee se tuomariasiantuntija, joka selittelee aina tuomareiden puolesta sen. Tai siis hän on aina tuomareiden tukena. Se on koomista katsottavaa, miksi ei koskaan voi niinku ottaa hattua kouraan ja sanoa, että sori. Joo, nostaa sen käden pystyyn virheen merkiksi, että nyt kävi näin. Jep, koska Valioliiga tekee sitä. Valioliigahan ilmoittaa välillä, että me tehtiin moka. Mutta se tuomari, joo. BGML vai mikä se on, niin se pysyy tuomareiden puolella aina. Joo. Ja se on koomista katsottavaa. Mä oon nytkin TikTokissa tullut nyt monta kertaa vastaan joku suomalainen tämmöinen, joka tekee tuomarikontenttia, niin silläkin on kyllä niinku aina välillä niin hämmentäviä juttuja, että varmaan ne on siis oikein, en siis yhtään kyseenalaista osaamista verrattuna vaikka minun osaamiseen tuomarina olosta, koska en osaa. Niin siinäkin oli, mikäköhän peli se oli? Se oli ootappa hetki, nyt täältä kierrokselta. Se oli, oliko se toi Chelsea Burnley, missä annettiin taas semmoinen maalipotku ja sitten puolustaja otti sen käteen ja rupesi antaa itse maalipotkuun. Semmoinen, mikä nähtiin viime kauden Aston Villa PSG-pelissä, kun Minks otti pallon käteen. Chelsea teki tämmöisen. Mä näin jonkun video. Joo, täysin semmoinen mikä ollaan nähty, niin sitten esimerkiksi tämä suomalainen, joka tekee TikTokia tuomaristoiminnasta ja on itse tuomari ja hänellä ainakin lukee siellä, että Mestarien liiga ja Eurooppa-liiga ja tämmöisissä on ollut tuomarina, niin sillä on niin tämmöinen kommentti, että mitä tässä pitäisi tehdä? Minulla ei ole mielipidettä. Niin kyllä mä silloin kun katsoin sen ekan kerran, että pitäisihän sulla saatana olla joku mielipide. Niin, pitäisihän se dumari, jos sä olisit kentällä, niin sun pitäisi tehdä se päätös. Sä saat rahaa tästä. Kerro meille nyt TikTokia, että mikä toi tuomio on, että sä vois sanoa, että ei sulla ole mielipidettä edes tuomarina tosta. Joo, toi on. Ja se kyllä, mä en tiedä, miten siitä ei tullut mitään. Se on päivänselvä pilkku. Joo, siis... Ja kun mä jaksan uskoa, että tuommoistakin katsotaan aina välillä vähän niin kuin se maalivahti ja puolustajat katsoo taktisesti, että miten vastustaja liikkuu, että kumpi se antaa. Niin noista pitäisi sakottaa. Pitäisi ihan ehdottomasti.
Kyllä melkein pitäisi joku yksi jakso pitää pelkästään noista tuomaritoiminnasta. Että Pitää ehkä ottaa tähän yksi läheinen tuomari mukaan joku kerta. joo, tuomariasiantuntija, niin päästään oikein pureskelemaan näitä tuomioita. Kyllä, mutta on Ja tuo Valioliiga. tuomaritoiminta. Valioliiga on niinku paras sarja, mitä on olemassa tuotteellisesti, mutta kyllä tuomaritoiminta on niinku jotain, se on ihan käsittämätöntä. Se on ihan täysin käsittämätöntä. Ja varsinkin mun mielestä toi paitsio-homma on mun mielestä ihan käsittämätön, kun on se semi-automaattinen, niin eihän se nyt voi kestää 2 minuuttia. Ei se vaan yksinkertaisesti pitäisi. Ei vaan pitäisi, mutta kai se täytyy automaattinen hommata, niin menee vaan minuutin verran. Jep, kun Bundesliigassa se on niinku sormia, se on 15 sekuntia, niin se on kaikki Kyllä. tiukatkin tilanteet on selvitetty. Joo, mutta jotenkin se Brittien saarilla on vaan vissiin vähän huonompi teknologia. Se on varmaan kun sataa saatana joka pelissä. Niin. Eilen ei Niin. muuten satanut, siitä johtuu muuten varmaan Manun heikko esitys. Se on kyllä. Manu tykkää pelaa sateella. Niitä olisi pitänyt tulla tänne Taimaahan pelaa se ottelu. Kai sieltä joku Taimaa All Stars löytyisi tähän. No Niin. kyllä löytyisi, niin pystyisi siitä. Hädin tuskin ottaa 1 pisteen. Siis mitä? Etkö sä seuraa Varssia kaikilla somealustoilla? Ikävä tunnelma. Nyt heität pausen tähän, käyt kaikki somet läpi, seuraat siellä ja tuut takaisin. Toimintaa. Mitäs sitten? Hei, sehän pelataan mestarien liigaa taas. Suurta ja mahtavaa. Onko sulla tullut jo, nyt kun aletaan lähestyä pelikierrosta, niin onko siellä jotain semmoisia oikein kuumia ottelupareja? Mitä sulla on nyt oikein mielessä? Ja kyllä mä toi niinku tänään meinaan ton Chelsea-Barcelona katto. Chelseastä ei tiedä, ne on kuitenkin Valioliigassakin toisia tällä hetkellä. Jollain ne niitä voittaa, niitä matseja ja Barcelona, niin mä veikkaan, että toi voi olla aika kiva peli. Kumpaa Toi voi olla kyllä tosi kiva peli. Et, niin kuin sanoit, niin se on kyllä aika mielenkiintoinen, miten toi Chelsea on hiipinyt Valioliigassakin 2. Joo. Ja vaan kuitenkin 6 pistettä Arsenalia perässä. Niin kyllä se, tuosta kun katsoo, niin Ai puhuit sä mitä äsken? mä sanoin, että vaan 6 pistettä kuitenkin Arsenalia perässä. Joo, kyllähän tämä vaikuttaa Arsenalin kaudelta. Mutta siis muuten esimerkiksi lauantain peleissä olen puhunut tästä että mestareiden liiga ei lähde mulle. Niin mikään muu ei oikeastaan kiinnosta mua pätkää. No Marseille Newcastle tietyllä tapaa vähän kiinnostaa, mutta Napoli Karabakh ei kiinnosta. Slavia Praha Bilbao ei valitettavasti kiinnosta. City by Leverkusen ei kiinnosta pätkääkään. Dorre Villarreal ei jotenkin lähde. Puuduklint Juventus, no siinä on vähän romantiikkaa, mutta ei oikein kiinnosta tänään katsoa sitäkään. Galatasaray Royal Union Saint-Gilloise ei kiinnosta. Ajax Benfica. Ehkä katon, toki mä oon sählystolon, niin ei tarvitse pohtia, että katonko. Mutta niinku, mä veikkaan, että jos tässä olisi lohkovaihe, niin moni noistakin peleistä mua vähän kiinnostaisi. Mua ei niinku oikein kiinnosta noista mikään. Ei. Sehän mä just meinasin tuossa tehdä sulle, että sähän voit antaa tästä oikein vakiorivi kuuntelijoille. Se on myöhäistä kyllä, kun jakso tulee, niin nämä vakiorivi on pelattu. Sä voit kertoa, että kumpi voittaa vai päättyykö tasan. Ajax Benfica. Benfica voittaa. Galatasaray Royal Union Saint-Gilloise. Turkkilaiset vie. Puudulimt Juve. Mä en ole varma, että onko siellä tullut lunta. Se on iso etu aina Puuduklintille. Juve on paskaakin mä sanon silti Juve. Sitten sun illan herkkupala Chelsea Barca. Garnazzo kairaa tänään. Chelsea voittaa. Karn.
Dortmund Villarreal. Dorre jatkaa. Mitäs City Leverkusen? No City voittaa, se Haaland tekee ainakin 2. No tekee ainakin. Sitten Marseille Newcastle. Leverkusenilla on ainoastaan 9 peliä loukkilistalla. Ei ole paha. Ei ole paha. Ja sitten tulee Etihadille vieraaksi. Niin. Joo, on niitä ollut helpompiakin pelejä varmaan. Mutta joo, Marseille Newcastle. Haluaisin sanoa Marseille, mutta mä menen kuitenkin tasurilla. No. Napoli Karabakh. Napoli. Monta tekee Højlund. 0, mutta Max Osseli iskee yhden kaunokaisen. Se on nyt tehnyt jo sen saksarin, niin olisiko se sitten joku skorppari? Joo, no se on joku skorpparin vuoro. Skotlannin paidassa heilautti sakset ja nyt se voisi sitten jonkun skorpparin painaa. Nyt se on. Ja sitten viimetteenä tämän illan peleistä, niin Slavia Praha, Athletic Bilbao. Kyllä ton Bilbaan pitää toi viedä. Ei näkö, että Bilbao vie. Kyllä se vie. Sikäli aika heikko esitys oli kyllä viikonloppuna Barcelonaa vastaan. Niin, ja pelataan tsekeissä, mutta kyllä se varmaan kuitenkin siitä kairaa. Kyllä se pitäisi kairaa. Mut sit niin. Joo, sano vaan. No mä mietin tätä, olin sanomassa taas tästä, kun Mestarien liigassa on enemmän pelejä tämän uudistuksen myötä, niin ihmiset saa enemmän nauttia jalkapallosta. Saa katsoa enemmän Mestarien liigapelejä. 1945 pelit, Kööpenhamina Kairat, Almaty ja Pafos Monaco. 22:00 pelit, Arsenal, Bayern München, Athletic Madrid, Inter, Liverpool, PSV, PSG, Tottenham. Joo. Olisiko noista jonkun voinut laittaa aikaiseksi? Joo, kun miettii ketä kiinnostaa Köpis, Kairat, Almaty? Ei Pafos kyllä, siis Monaco. ihan reellisesti ei vittu ketään. Aion tuon Pafos Monacon katsoa, koska Pogba oli viime välissä päässyt kentälle, jos pääsisi tuossa uudestaan, mutta yleisesti niin ei vittu ketään. Ei. Sitten on kuitenkin Arsenal München, iso peli. Pico Inter, iso peli. No, PSG Frankfurt Atalantakin on niin kuin iso peli. Jos sekin olisi tuommoinen aikainen peli, niin se olisi niin kuin mä veikkaan, että se on viihdyttävä peli. Ei välttämättä iso peli, mutta viihdyttävä peli. Niin. Olisi tosta kyllä jonkun voinut ehkä laittaa alkamaan hiukan aikaisemmin. No olisi kieltämättä. Mutta hei, näistä... niin. Kerro tulokset. Kerro, miten päättyy Köpis, Kairat, Almaty. No mä kerron. Köpis voittaa. Højlundin veli iskee. Højlundin veli. Yhdenkö tekee vaan? Yhden tekee vaan. Joo. Pafos Monaco. No siellä, jos Pogboom pääsee vauhtiin, niin se syöttää yhden. Eikä tee? Syöttää. Ei vielä. Syöttää. Sitten Arsenal Bayern München. Arsenal Bayern München, haluaisin sanoa Bayern München, mutta mä menen arsuilla. Se on kovas lennossa. Mutta Gabi on loukkaantunut. Se on totta, mutta jotenkin arsut tällä hetkellä vaan vakuuttaa. Voi olla, että keväällä taas sulaa kuin kevät lumi, mutta tällä hetkellä arsut on kova. On ne kyllä. Entäs Atletico Inter? Inter kärsi viikonloppuna Milanin derbys tappioon ja ei onnistu voittaa tälläkään kertaa. Atletico voittaa. Mä pohdin tasuria, mutta Atletico voittaa. Oho, toi on kyllä mielenkiintoinen. Mites Frankfurt Atalanta? Saksalaiset vie. Sitten kääntyykö Liverpoolin kelkka? Slotin entinen joukkue. Onko kuoleman peli? Joo, onko kuoleman peli? Liverpool PSV. Kyllä toi Liverpool vie. Tekeekö Salah monta? Kyllä se yhden tekee.
Yhdentekö? Yhden. Mitäs sitten kaikkien aikojen klassikko, Olympiakos Real Madrid? Niin, onko tässä myös, onko Xabi Alonson kuolemanpeli? Oletko lukenut Xabi Alonso out-huhut? Olen ja vähän kyllä mietityttää. Ja Vinicius ilmoittaa, että ei kirjoita jatkopahviin, jossa Japi jatkaa. Ja on se Joo. aika mielenkiintoinen. No, Siellä pari on- peliä nyt tasureita La Ligassakin. Joo, siellä on vähän on nyt hankalaa. Kyllä mä nyt tuosta otan rellun voiton talteen, mutta rellu on mielenkiintoisessa tilanteessa kyllä tällä hetkellä. Mutta sitten se on myös erikoista, että puhutaan potkuista. Joukkue kuitenkin johtaa La Ligaa. Joo, kyllä. Ja ehkä se tulee sieltä myös Vini Jutskasta ja Rodrigo Jutskista ja vastaavista. No joo, En tiedä. näistähän se, mutta sitten PSG Tottenham. Siis Tottenham hävisi 4-1 Arsuille, niin todennäköisesti Tottenham voittaa ton 0-2. Niin, Olisi niin Tottenhamin. niin Van de Ven painaa taas. Ja Kyllä. Ja tässä on teille kaikille vinkki. Jos Tottenham voittaa PSG, ja tässä vaiheessa jopa kun Tottenham voittaa PSG 0-2 Pariisissa vierais, pelaa ihan uskomattoman peli, niin lauantaina kello 22 Tottenham Fulham. Isot rahat. Voitte laittaa, jos te omistatte talon, niin Fulhamille kiinni. Se on 100 varma siinä kohtaa, että Fulham käy hakemassa pisteet. joo, kyllä jos nyt on PSG kairaa, niin kyllä se niin Tottenhamimaista olisi, että sen jälkeen sitten kotitappio Fulhamille. Kyllä. Mutta sitten taas toisinpäin, jos PSG tänään tai huomenna hoitaa, niin kuin pitääkin hoitaa tyyli 3-1 tai 3-0 Tottenhamilla on sitten 2 isonumeroista tappiot alla, niin ne voittaa tuon Fulhamin sitten jonkun 5-1. Niin on. Näinhän siinä yleensä käy. Mutta sitten viimeinen tämän kierroksen mesupeli, niin Sporting Club Brugge. Ei kyllä, mä pistän tasurin, kun mulla ei ole mitään sanottavaa tähän. Ja nyt voin taas todeta, taas vihaaja. Sä sanoit nuo kaikki matsit. Mä en tiedä yhtään missä kohtaa Mesteteliigan sarjataulukkoa kukin joukkue oli. Ei. Ei mitään hajua. Mä just rupesin katsoa, niin Juventus on esimerkiksi siellä 26. 4 ottelua ja 3 pistettä. Joo. Bilbaolla sama. 4 ottelua 3 pistettä. Napolilla 4 ottelua 4 pistettä. Et jos täällä niinku live-tulosten joku Big Boss kuuntelee tämän podcastin, mä oon kuullut, että saattaa jopa kuunnella, niin Joo. laittakaa ainakin, no itse asiassa joka sarjaa voisi olla kiva, mutta ainakin tähän Mestarien liigaan, niin laittakaa tuohon joukkueen perään suluissa se sijoitus sarjataulukossa. Joo, se olisi aika paljon mukavampi selata, ettei tuolta joudu pläräämään joka matsia ja vasta sarjataulukkoa ja katsoa niitä sijoituksia, niin kyllä se aika työlästä on. Oh. Mutta noilla tämä midweekki, ja sitten voidaan torstailta ottaa, mä otan sulta sitten yhden veikkauksen, haluan ihan tulosveikkauksen. Puolalainen Jagiellonia isännöi Kupsia 22.00 alkaus pelissä. Siellä on Kupsin pojilla muutamalla jopa nukkumaan mennä aikaa saatana kello 22. Pitäisi Joo, alkaa ja pelaamaan. varsinkin nyt kun ollaan Puolassa vielä, niin kyllä ollaan aika tuhmalla päällä, että ollaan hereillä vielä Puolassa. Kyllä. Niin Kups ei ole hävinnyt vielä 3 konferenssiliigamatsia ollenkaan. Miten käy Puolassa? Kyllä. Mä haluaisin vähän katsoa suomilasien läpi. Mutta sähän oot siis Suomen kantava Jagiellonia asiantuntija.
Olen, niin sen takia tämä on just oikein, että sä kysyit multa mielipidettä tähän peliin. Ja kyllä siis miettii Jagiellonia pelannut hyvin, todella semmoista viihdyttävää jalkapalloa pelejä viime aikoina. Ja varsinkin nyt onnistunut jonkin verran tekemään maalejakin. Mutta ei se vaan riitä. Ei se vaan riitä. Kups hakee 0-2, 1-2. Oho. Kyllä yhden tekee. Oho. Se otetaan Kups vastaan. Se otetaan ilolla vastaan. Joo. Haluatko sä tietää vielä maalintekijä? Totta kai. No, Jagiellonelta mä en ole ihan varma, että kuka Jagiellonia. Siellä on niin paljon vaihtoehtoja. Että... Siellä on niin paljon vaihtoehtoja, että siinä on sitä runsauden pulaa. Mutta Kupsilta niin maalit tekee Ture, Joo. Muhammed Ture ja toisen maalin tekee... Kukas tekisi toisen maalin? Saku Savolainen. No niin. Hän on selvä. Ture ja Savolainen tekee maali ja Kupsi hakee 1-2 sokki Erittäin jees. voiton puolesta. Sillä ollaankin jo melkein jatkossa. Silloin ollaan. Sorten Areenalta Pialostykistä niin 3 pojoa, niin voidaan jo suunnitella jatkopelejä. Ai että. Oliko se siinä? Tämä voisi olla nyt tässä tällä kerää. Ensi viikolla sitten varmaan katsotaan, miten silloin äänitellään, mutta sä oot silloin Suomessa. Mä oon Suomessa, niin katsotaan, ollaanko kuinka lähekkään äänittelemässä. No niin, Todennäköisesti saman katon alla. se olisi kyllä kiva. Se olisi kyllä kiva. Mutta kaikille oikein hyvää viikkoa. Siellä on Black Friday tulossa. Älkää ostako vittu mitään turhaa. Mutta jos jotain olette pohtinut pitkään ostavana, niin nyt on hyvät sauma. Kyllä. Nyt ei muuta kuin ostohousti alkaa, niin jos on ollut jotain mielen päällä pitkään. No hei, mähän voin tässä mainostaa. Harmi, että tämä menee tänne jakson loppuun, kun ei kukaan kuuntele kuitenkaan tänne asti. Mulla alkaa joulukalenteri, kuule. Ai, sulla alkaa joulukalenteri. Mulla alkaa, kuule, YouTubeen joulukalenteri. Ei, jos joku on jaksanut tänne asti kuunnella, niin sitten tietää, että lähtee seuraamaan sun joulukalenteriin. Joo. Siellä YouTubessa vähän availlaan joulukalenteri, tämmöistä Topsi joulukalenteri futiskorttipakkaa ja vähän esitellään kortteja, mitä mua on tässä nyt tarttunut mukaan, kun äijä on muuhun kesällä pistit pienen korttikuumeen tartutit. Niin, Ai, että sä flexailet siellä hyvillä nostoilla. Joo, tää on vähän silleen, että kun meet YouTubeen katsot, että minkälaisia tuommoisia korttikokoelma-esittelyvideoita ihmiset tekee, niin sä katsot 40 ekaa videoa silleen, että tyyli, että otsikko, että minun 25 000 euron arvoinen korttikokoelmasta, että jaha. Joo, itsellä on semmoinen. Hieman eri itsellä on 113 euroa. 113 euroa korttikokoelma. Jep, ja torissa niitä pitäisi myydä, että saisi 113 euroa, niin ehkä 4 vuotta. Joo, se pitäisi melkein väkisin tunkea jollekin, että ota nyt 2 eurolla tämä kortti tästä. Joo, mutta semmoinen on tulossa ja oletettavastikin alkaa 1.12. eli ensi maanantaina. No niin, ei muuta kuin kaikki seuraamaan sitä ja me palataan ääneen sitten ensi viikolla. Juurikin näin. Se on kuule morjes. Se on moro. Varsi.